Moikka ja tervetuloa tähän meikäläisen kotipihalle. Tänään ajattelin puhua tässä V-logissa vähän sama asia kuin viime kerralla, eli tästä Jyväskylän keskustan elinvoimasta ja toisaalta sitten tuosta polkupyöräparkkialoitteesta, mikä mulla oli tuolla Jyväskylän valtuustossa. Valitettavasti se ei mennyt siinä mielessä eteenpäin, että totta kai se ongelma nyt tiedostetaan ehkä paremmin, mutta vauhti, jolla polkupyöräparkkeja uusitaan Jyväskylässä, erityisesti keskustassa, matkakeskuksen alueella ja näin päin pois, niin ei kyllä kiihdy. Et olin pettynyt siihen aloitteeseen. Toisaalta, mitä hyvää, niin nämä aloitevastaukset on ollut mun mielestä aika epämääräisiä. Ja nyt siihen käytiinkin puheenvuoro ja kaupungin virkamiehet aikoo parantaa niiden vastausten laatua. Et se on positiivinen asia. Mutta kyllä mua harmittaa, että nyt kun Jyväskylä on näinkin vihreä ja meillä on vihreän valtuusto historiassa, niin polkupyöräilyä ei siinä mielessä koettu tärkeäksi. Olen pettynyt. No toinen asia on toi Jyväskylän keskustan viihtyisyys. Viime V-logissa oli sitä asiaa. Mä uskon, että meillä on tilaa Seppälälle ja Seppälä houkuttelee erilaisia kauppoja. Sitten meillä on tietysti myös muita alueita, mitä meillä kehitetään ja se on hyvä niin. No autioituko meillä kaupungin keskustaa? Se on uhka, mutta mä luulen, että kun toimitaan järkevästi, niin siihen pystytään vastaamaan. Mä olisin valmis harkitsemaan pysäköinnin, siis autojen pysäköinnin hinnan puolittamista. Toisaalta meidän pitää turvata myös se, että meillä ei enää hankaloiteta autopysäköintiä sitten keskustassa. Ja tietysti myös pysäköintiin liittyy tämä polkupyöräpysäköinti, että sitä pitäisi parantaa ja valitettavasti se nyt ei ainakaan näillä näkymin etene. No toinen kysymys sitten on edulliset vuokrat. Mun mielestä siitä pitää huolta, että meillä pystyy edelleenkin yrittämään ja perustamaan liikkeitä keskustaan. Ja kolmantena turvallisuus. Kyllä mun mielestä tämä poliisin läsnäolo pitäisi olla parempi Jyväskylän keskustassa. Nyt näkyy se, että meillä on Sisä-Suomen poliisi tamperelaistunut ja tähän mun mielestä pitäisi saada muutos. Kysymys on tietysti resursseista, mutta myös siitä, miten niitä resursseja jaetaan. Näillä ajatuksilla ajattelin teitä tänään viihdyttää ja tästä Jyväskylän keskustan viihtyisyydestä ja näistä asioista, mistä puhuin, niin löytyy myös blogikirjoitus, että se kannattaa lukea. Laittakaa taas palautetta, niitä on ollut mukava lueskella ja ei muuta kuin hyvää syksyn jatkoa ja joulun odotusta. Joulu tulee aivan pian.